Hyvä joukkuepeli, tehdään duunia, jokainen tekee siellä kentällä. Kolmannella. Chicago FC! Hyvä. Tuomas Ale Pyry Aatos aloittaa. Seuraavaksi sinne tulee Jaakko Matias Sakka. Joo, Jaakko Matias Sakka, joo. Joo, hyvä. Yes. Vielä kiinni vaan, hei nyt ei oo! Alle joo, alle joo! Peitä veto, peitä veto! Peitä peitä! Hereillä, hereillä, hei! Helppo vaan ja sit kierrät suojaa ja laitaa pitkin ylös. Laita. Anna tuki Pyry. Helppo syöttö. Ei keskelle. Vie pallo yksi nyt. Suoja, maali taakse, mene. Pallo kiinni. Hei peitä! Ja vaan ylöspäin! Yksi pallo, hei! Pallo yksi, hei! Pallo! Pelaa! Mennään! Mennään mukaan! Oikein vaan! Sakke menee! Vie vaan Sakke! Vie vaan! Käänny vaan! Ota vaan Sakke, ota! Pelaa nyt! Vedä itse! Aitoa jo! Kaale! Mitä? Kuka teki? Ei ollut! Mun mielestä ei ollut! Ei ollut syöttöä. Hyvä vaihtaa. Hyvä vaihto. Keskitytään. Ja keskittyy vaan. Veti. Muistakaa joukkaa rohkeita vaan. Rohkeasti vaan pelaatte palloa. Älä Miku enempää. Miku on. Tilaa. Hyvä. Siellä oli koira, mä ajattelin mitäs. Vie vaan, kierro vaan. Maalille joku. Alla tuki. Alle vaan. Taistele, vedolle. Hyvä. Vie vaan, perä vaan. Ota vaan Niilo. Uskaltaa. Vedolle vaan. Ale vaikka nopealla temmolla vaan, niin saada kaikki lämpimään.
uskalletaan vaan pelaa. Mennään jokaisen pallo menee yksi heti kiinni. Uskalletaan pelaa. Jokaisen pallo yksi menee heti kiinni. Ei anneta yhtään tilaa niille. Se pallo pomppii vaan. Me vaan Sakke, suojaa. Hyvä oli. Pallo kivaa. Yksi. Oi, nyt on molemmin puolin. Neijo! Yksi maalille, Aatus antaa Ale viereen. Neijo! Maali! Jätä, se on niitä. Jätä. Alle vaan. Hyvä, siinä on hyvä. Ota yksi ylempää, Jaakko, ota sä ylempää. Jaakko, ota ylempää ja Ale ottaa sen laidan. Tää on Aatos sun tää. Ota ylempää siihen. Aatos, Ale, ota laita Ale. Jaitoa. Joo. Hyvä. Mennäänkö sitä ajattelua, ota vaan Mikko, se pitkä tulee sieltä. Vastaavaa hei. Mennään. Siellä on pallo kiikseen. Nyt on piirre. Mukaan! Ei. Joo, syöt. Niin 16 varmaan. No vaihto vaan, joo, vaihto. Helpolla vaan! Taistele kyllä pallon. Taistele! Älä päästä helpolla. Niin vaan, hyvä, just näin. Alaspäin pyri, ota sieltä. Hyvä. Maalilla on yksi. Vie vaan! Jatka vaan sitten. Joo, joo, nyt oli lyhyt. Aika lisää. Okei, tukka tänne, nyt aika lisää. Tukka tähän nopeasti. Kuulolle vaan. Ei hyvä. Otettiin kaveri, että on aika lisää. Ei samanlaista sykettä vaan siellä. Jokaisen pallon menkää taistelee. Yksi menee aina jokaisen pallon. Täällä ei anneta omalla alueella yhtään tilaa. Aina yksi menee palloon. Muistakaa, ettei tänne ei maalille ketään vapaus. Muistakaa ne paikkaa, jos siellä pakki on pallossa kiinni ja täällä on yksi, niin muistakaa katsoa myös muuta. Mut pelataan jo niin kärkkyy. Siellä kärkkyy koko ajan yksi, koittakaa katsoa se pois ja nyt ei se pääse siihen. Joo. Kyllä. Täysin mennä. Jokainen taistelee siellä. Hyvä alku. Hyvä, mennään. Miksi se on sentterillä? Meillä oli se sillä Niilo menee sentterillä. Sentterillä on uhkautti. Se on pakkiin kuin edelleen. Äiti ei mua haittaa, mä pelaan muillekin. Niin kun mä palasin ensin laitan, niin mä kärkisin. Mä palasin tossa puolusta. Onko vielä pitkä? Kenttää se on paljon paremmin tää pakki kuin laitan. Hyvä, helpolla vaan. Tyhjät pois ja syöttöjä. Alle tuki on. Nosta kun tyhjät. Vedolle. Vie vaan. Yksi kärkki täällä. Alaspäin tippuu. Kato päin.
Hyvä. Anna olla Tuomas siellä. Nyt iske, nyt iske. Iske, iske. Alaspäin konu. Älä päästä, älä päästä. Ylöspäin, ylöspäin, ylöspäin. Suoja, suoja. Oh. Hyvä. 11 syöttöä. Alright. Hyvä oli, hei. Nyt pelattu hyvä katko ja hyvin siitä lähdetty ylöspäin. Aina on tarkkasi suojauksessa, onneksi ei tullut. Niin suojauksia. Hyvä. Ai hyvä! Jatkakaa vaan siellä. Jatkakaa, oli niin lyhyt. Hyvä. Joo, pelataan. 2 erää pelataan aina. Ihan riittävästi. Niin, ei tarvii. Nyt me ollaan syyskaudella silleen... Nyt hei, silti ihan sama mitä siellä tulosta on, niin pelataan koko ajan yhtä hyvää, kun meillä on toinen vastus on ihan eri luokkaa sit muuten. Meidän pitää tästä saada hyvä teet. Hyvä. Hyvä Niilo. Hyvä syöttö oli. Vähän alemmas Niilo, hyvä. Meijo. Okei. Meijo. Niilo, anna siellä laitaa tuki, tai Aatos, anna laidalle tuki. Helpolla vaan. Helpolla vaan, viereen vaan. Vie vaan hyvin pomppi. Nyt on kiire. Hyvä oli. Oi! Hyvä vaihtoa. Vaihto joo. 12 syöttöä. Hyvä heitto Veeti. Väännä. Pallo vaan yksi, pallo heti. Taistele. Vedole vaan. Vie vaan, anna paine vaan. Tippu. Hyvä oli. Altuva. Hyvä. Vie vaan, anna paine vaan. Oi. 3 kertaa. Hyvä oli, 3 kertaa päästi yhteen. Oliko se kuin pitkä vaihto? Mä en tiedä. Toi niin lyhyt. Tässä ainakin kaikki pelaa. Joo. Sitten pelataan loppuun reilusti. Harjoitellaan seuraavaa. Ali, suoja vaan. Maalille vaan Tuomas. Maalilla on Tuomas. Vie vaan. Maali. Nyt alle! Hyvä ylöspäin, sitten teillä on 2. Hyvä. Suoja. Nyt alaspäin. Kiire. 1 pallo. Ei vaan Tuomas, jaksa, mukaan. Alla tuki. Hyvä, sinne vaan perään. 1 pallo kiinni, hei. 1 pallo kiinni. Maali edusta. Suoja Tuomas. Ota pallo Tuomas, kiinni vaan se pallo. Helppo vaan, siellä on, ota vaan. Vie vaan. Nopea vaan. Suojaa. No.
Hei, vie vaan, hei. Tulee mukaan se pallo. Päälle! Hyvä. Vie vaan! Vaale. Aitoa. Vaale. Kakso ylhäällä, vähän tiputtaa. Tiputa vähän. Yksi pallo. Sama vastaan. Hyvä, suojaa. Hyvä, vie vaan. Hyvä oli. Älä mene. Alaspäin. Kato laite. Hyvä. Danilo, hei. Liikku tää. Hyvä. Mikko ottaa. Hyvä oli. Alille joku syöttö siihen. Ale rauha. Hyvä! Hei, siinä on. Laitto. Ei mitään. Tosta sisään! Mikael kanssa joskus menee keskelle tilanne. Kun kerkiit ja sitten veto. Tuomas, mene ylemmäs sinä. Kyllä jäi. Ota vaan. Paine. Ja oikein. Heitsiä Tuomas. Ale ottaa vastaan. Mene Tuomas. Vie vaan, ota vaan pyriin. Maaliloo. Vie vaan. Kyllä se Tuomas vielä menee. Ano? Kierrä maali! Ja ylöspäin. Edolle vaan. Viivassa on! Mattias vasta. Hyvä laita. Joo. Matti, miten se voi olla? Täällä. Joku paikka, hei, joku paikka. Tippu. Tippu vaan, pakko tulee ylhäällä. Edolle vaan. Vie vaan, taistele. Siitä. Ei oo. Joku menee helpolle siihen.
Ne vaan Konsta viereen. Puhukaa, kumpi ottaa. Mä päästä sit laidasta. Hyvä. Ne vaan mukaan! Nyt on keskeleen veto. Alaspäin, peitä, hyvä. Peitä, yksi pallo, hei, yksi pallo. Yksi, ei kaikki. Maale. Laitoa. Ei mitään, hyvä oli. Se on hei niitte tästä, niin menkää vähän. Tuomas, ota sä tuohon keskustaan. Niilo, ota tuolta laidasta. Ala pelaa, ne vaan Niilo. Sit ylöspäin, suojat Tuomas, hyvä. Alla on tuki. No niin, se oli kyllä kunnon lyö. Ja vaan syöttöä vaan. Pallo on yksi. Anna tilaa. Niilo, kato tää laita. Hyvä. Ei kaikki kuulolla. Siitähän se ero tulee, kun uskalletaan siihen mennessä. Siinähän kato Pyry lähtee kesken perin pois, sitten tulee tasaan. Ei. Päälle! Joo. Raatos liikaa nousi. Tuki alle vaan. Hyvä. Tippuu vähän. Kiva. Jaksaa juosta, hyvä. Tyhjät pois. Syö vaan, maalille vaan. Hyvä oli. Laitoa. Ei uskalla. Pallo vakiin. Ai. Hyvä Karvi. Ottakaa vielä lisää, joo. Otetaan tää kunnon hyvä syöttelyreeni hei tähän nyt. Muistakaa kaikki hyvät syöttelyreenit hei tähän. Tiedätkö oo? Muistetaan, että toisessa pelissä saa jokainen varmasti ihan kunnolla tehdä duunia siellä. Konsta vähän tiputa. Nyt pyrkii, sä oot lähin, mene kiinni palloon. Ota vastaan vaan, hyvä. Suoja. Haltuu ja sit vaan ylöspäin syöttöä, vastaan. Hyvä. Suojaa. Väännä.
Vie vaan. Hakee paikkaa ja syöttöä sitten. Hyvä ja vedolle. Hyvä, täällä on. Ota vakonsta. Älä anna tilaa yhtään. Oho. Kierrä vaan. Apu, älkää karatko hei sieltä. Apuja sinne. Just tän takia. Yksi pallo nyt, ettei pääse vetää. Hyvä, suojaa. Maali. Vie vaan, haet tuomasta paikkaa. Maali. Syöttö. Muistakaa hei. Syöttöä vaan. Muistakaa hei. Suojaatte tyhjä tila pois ja hyviä syöttöjä. Toskin kun lähdetään omista, muistetaan. Se tyhjän tila vaan liike ja syöttöä sitten kun ei enää osta tilaa. Hyvä. Hakee apua. Ja siitä. Maali. Laita kiinni, Ilo, laita kiinni. Pitkä. Vie vaan kiinni ja... Hyvä. Vie vaan. Hyvä Niko. Yksi pallo. Hyvä, ota Niilo laita. Sakke, sulla tää laita. Sopikaa. Hyvä, ja sit maalille vaan. Mene vaan Sakke nyt. Hyvä. Yksi tulee vähän. Niilo, hyvä. Haet paikkaa. Vie vaan. Alla on. Ja vedolle. Vie vaan. Ai, Sakke maalille. Maalille. Hyvä ja vedolle. Alla on tuki. Sitten alle. Eva Niilo, me varutaan. Maali, hyvä syöttely. Lisävaiheista syöttelyä, jokainen hakee paikkaa, sinne vaan sitten. Hyvä syöttely, lisävaihe. Yksi ylös, laita pitkin ylös. Helppo tuki joku. Ale anna helppo tuki. Laita pitkin ylös. Hyvä ajatus, Joo. Eeti vastaa, potka se pois. Hyvä. Vie vaan. Syöttöä. Alle vaan tuki, Ale. Siitä vedolle. Hyvä oli yritys. Veto pois. Me vaale. Nyt on kiire. Täällä mene. Alle tuki.
muistakaa aina antaa tuki puolustajalle, että jos siellä on yksi pallo alimpana, niin muistakaa katsoa se, että liikkuu vaan varmemmin vaan päätyy vaikka palloon, jos ei muuta, jos se pomppii, niin suojaa ja päädytään vaan. Liikkuu, syöttöön. Eva Tuomas maalille päin. Felix, älä sälää. On. Sama laita. Sinne vaan. Heitä päälle. Heitä. Vähän. Matias on. Vie vaan. Taistelee. Siitä vedolle. Matias paikkaa. Hyvä. Siitä. Vie vaan. Ottakaa vaan, meidän vapari on. Felix, anna tuki vaan siihen, se on meidän vapari. Matias on alempana siinä. Anna helppo siihen maalin taakse joo. Tippuu. Vedä vaan. Hyvä. Matias säkki vaihtoo, kun ei siellä on mitään. Niilläkin on vaihtoa. Kattokaa täältä yksi. Laitakin. Ei saa. Ei kahdella. Otahan tossa sieltä. Yksi tohon pitää. Ylös menee Jaakko joo. Oi. Kumma etu se on, koska oliks veska-alue vai ei? Liitteen etu, koska veska on aina. Tosta ei vaan näe sitä aluetta. Taas se pelaa jalalla tuolla. Ei, järkevästi nyt loppu, ei järkevästi nyt. Pidetään nyt tuo oma päät nollina, Jouko. Pidetään nyt se tärkeä, se on nyt tärkeä. Pidetään tuo oma päät nollina. Mitä tuossa äsken oli, kun Jaakko tampaa? Veska-alueella, jos veskaa tulee kontaktiin, niin se on aina käytännössä puolustavan joukkueen vapaa. Hienoa! Joo! Mä yritin vielä hyppää se yli. Vie vaan! Niilo tuki vaan! Anna paine vaan, Kappe, anna vaan paine! Ota vaan! Hyvä! Tippuu! Ota pyri vähän alempaa, täällä on 2. Maalilta pois, hei! Jonttu menee toiselle puolelle.
Helpolla vaan, kato alla on tuki. Pää liikettä ylhäällä, ota tyhjä pois, tyhjä pois, tyhjä pois. Joku paikka, joku tuki kans. Hyvä. Laitaa pitkin, sieltä vaan Tuomas, ota. Hyvä oli. Tippu. Tuomas on, ota vaan Tuomas. Varmasti, toinen puoli, älä menetään. Pukekaa joku alle. Sinne vaan Tuomas. Alla tuki, alla. Tuki vaan alle, hei tuki. Pitää olla helpot sieltä. Ja vaan. Maali. Tavoin. Ja vaan. Jätä niille. Anna se niille. Nyt pallo alle vaan. Hei, puolta Matias! Alle nytte! Meillä on tarkemmat tilastot muutenkin. Siihen vielä. Mallille vaan. Niin on konetta aivan. Matias alle, hyvä. Tuki alle tossa! Ei menetä. Maalilla on, siihen! Alle! Maalilla Kasper! On kiire! Vie vaan! Ja alle Konsta tulee jo. Yksi vastaan! Alle nytte! Puolusta! Jonttu! Syöttöjä hei! Kaveri on vapaa! Syöttöjä kun kaveri on vieressä vapaa! Nyt on kiire! Paikka! Hei nyt alle! Alle! Vaihto päällä niille. Anna paine sinne, anna paine Kasper, anna paine! Siis se näytti kunnan semmosen holjotteen. Nyt alle tuki. Tiputtaa nyt, tiputtaa! Jätä, pallolle! Nyt hei, kattokaa tää! Merkatkaa joku toi! Konsta, kato maali edustajalle nousu! Konsta, siellä on 2 nyt! Hyvä pallo! Nyt on hei kiire! Suojaa! Maali! Ja vaan painettavaa! Iku ottaa! 10 sekuntia, pidä vaan! Siellä on pari sekkaa enää kellossa! Maali! Kiitos.